Moi! Moi! Sori sivuäänet, koska tuolla joskus huitsin tyyvit pelaa käkistä, mutta mä oon nyt kolla ja mä ajattelin kuvata tämmösen kanit ulkona videon. Ja joo, tossa on nyt Halla ja sitten tuolla on Hugo. Pojut! Halla tykkää juoksennella täällä. Hui! Halla vähän kiusaa Hugo. Ne kirveellä vauhilla. No! Onko koko ajan silleen niin. Hallan perässä silleen? Mitä sä nyt sinne? Tässä saa vähän Katsokaa kun Hugo on tuolla. Ja me ollaan nyt niinku... Saanko mä kertoa sun nimen? Joo. Eli me ollaan niinku Lindan kanssa nyt ulkoilemassa. Halla, sä kiusaat muakin nyt vähän. Wow. Ja sit Hugo on tuolla. Omachi. Hugo näkyy. Ehkä vähän. Mutta Hugo on tuolla sisäpuolella ja Halla on ulkopuolella, koska niitä ei voi pitää samalla puolella, koska ehkä tappelu. Ja me ei olla siis varma, että alkaako ne tappelee. Siis ne on ollut kavereita. Niin, ne on ollut kavereita, mutta me luultiin silloin, että Halla on tyttö. Viime kesällä mä muistan sen. Ei Oli. sitä edes paljon aikaa. Wow. Mä en oo varma kuulostaa mun puolella. Onkohan joku kattonut semmonen? Joo. Tai sitten se... En mä oo laittanut sitä vielä. Etkö? En mä laita se vasta kotona. Hei, ei. Hei, alkoiko näykkiminen? Alko vissiin. Hugo kattoo ihan katteensa vierestä, kun Halla vetää tossa ruohoa tälleen. Ja sitten siellä on Pupu. Ja täällä on Pupu. Ja siellä on Pupu. Tätä mun ja Hallan special juttu. Ja tuo tuli Hallan kanssa tämmöiselle vuorelle. Ei. Sori nyt kaikki ihmiset, jotka näyttää tässä videolla. Hehe. Hei oikeesti. Mä tein tätä tahalla. Ja kaikkea mikä ärsyttää. Mutta siis... Sori kaikki meidän lohkalaiset. Mä näin tänne teidät tahalle. No kani on. Joo. Siinä oli se, joka halusi näkyä, mutta se näki ihan mustan. Siinä on Halla. Ja Hallalta näin. Näytitkö sä oikeesti sitä? Näytti, mutta se näki ihan mustana. Näytitkö? Ja siinä on Hugo. Ja sun pinkki takki näkyy. Mua miten sanoit, että hirveästi hyvää. No, kaikki videoitkin tuolla. Ja sit kaikki tää meidän luokkalaiset ja kaikki muutkin, jotka näyttää tällä videolla. Oh my goodness! Ota se kiinni! Ai ei oo mitään. Eipä! Joo. Meikö vähän kauemmas? Sä tähän tiellä, kun meillä oli just semmoinen tärkeä kohtaus. Kun Halla hyppää nää. Hän menee täältä vuorta. Oh my god. Alas.